Entä pitäisikö sinun verotustasi keventää? Tänään Politiikkaa ja tubetusta, tervetuloa mukaan. Työmatka on käytännössä, että mä kävelen tosta sängystä tähän näin. Laitan kameraa. Mistä levyvällä hymyillä? Siinä nähtiin Suomen kirkkain YouTube-tähti Roni Buck. Buck on tehnyt elämästään käytännössä reality-shown. Hän videoi itseään koko ajan ja tekee sillä yli 100 000 vuodessa. Tällä lähetyksen lopussa tutustutaan Ronin elämään. Ja nyt politiikkaa. Tervetuloa hallituksesta keskustan Katri Kulmuni. Kiitoksia. Ja kokoomuksen Jallis Harkimo. Kiitos. Ja opposition puolelta vihreiden Touko Aalto. Kiitoksia. Ja SDPn Sanna Marin. Kiitos. Olisiko teistä kenestäkään tube-tähdeksi? Ei. Kyllä voin aikaa ajaa jo ohi. Ei, aikuistubetus on kuulkaa uusi juttu. Ei, mun mielestä se on semmoinen, mä meinaan aloittaa se. Sä meinaat aloittaa? Joo. Mahtavaa. Sä voit kertoa kuule siitä. Joo, mä kerron. Lähetyksen lopussa. Joo. Hyvä, jes. Touko, sun elämästä olisi saanut aikamoisia tubetarinoita tässä viikkojen aikana. Ja siis siitä lähtien, kun sä kerroit, että sä erot vaimostasi ja tähän kuvioon liittyy toinen nainen, niin aikamoinen kohu on alkanut. Onko tämä kohu ollut sun mielestä oikeutettu? No toki mä toivon, että kansanedustajan asemassakin voisi olla oikeus johonkin yksityisyyteen, mutta minä en sitä päätä ja tiedän, että julkisuuden henkilö, mutta mä ymmärrän sen, että mua kohta voi esittää kritiikkiä, mutta voisi kaikki muut ihmiset jättää rauhaan. No mitä te muuta ajattelette? Siis tässähän on paljon spekuloita, ei pelkästään tämän yhteydessä, vaan muutenkin siitä, että voiko poliitikkojen yksityiselämästä vetää jotain johtopäätöksiä siitä, että minkälaisia he on niin kuin työssään? No mä oon ollut 30 vuotta julkisuudessa, niin mä en nyt laske itteni vaan niin kuin politiikassa olla aina julkisuudessa. Ja mä oon tottunut siihen, että sen mitä sä teet, niin se tulee julkisuuteen. Et sun pitää itse oikeasti niin kuin päättää, koska kaikki kaivetaan esiin. Ja mikään ei jää tekemättä, niin sä valitset itse, mitä sä teet, ja sitten jos sä teet jotain niin kuin sä teit, niin sä tiedät, että se tulee julkisuuteen. Jos mä teen jotain, niin mä tiedän, että se tulee julkisuuteen. Ei tänä päivänä jää mikään enää niin kuin silleen, että se ei olisi läpinäkyvää. Et kyllä sun pitää itse päättää, mitä mitä sä teet, niin se tulee. Hmm. Voiko teistä yksityiselämä niin kuin kertoa jotain siitä, että miten sä teet työtä poliitikkona? No poliitikotkin on tavallisia ihmisiä, mutta totta kai me ollaan julkisessa tehtävässä ja me tehdään tätä työtä aamulla ja illalla ja yöllä ja päivällä. Että totta kai me ollaan aina samanlaisia kaikkina vuorokauden aikoina, mutta poliitikotkin on, tekee virheitä ja toivottavasti myös oppii. Ja yksityiselämässä tekee virheitä, mutta nekin sähläykset tulee. Mutta vaikuttaako ne politiikkaan? Pitääkö niiden vaikuttaa vuonna 2017 politiikkaan? No kyllähän ihmiset äänestää tietenkin vaaleissa paitsi puolueita, he äänestää myös henkilöitä ja heillä on tietynlainen mielikuva henkilöistä, ketä he äänestää. Et sinänsä me ollaan kyllä julkisuuden henkilöitä ja meidän pitää se tietenkin hyväksyä ja pyrkiä käyttäytymään mahdollisimman asiallisesti kaikissa tilanteissa. Mutta tietenkin sitä toivoa, että enemmän on merkitystä sillä, minkälaista politiikkaa tehdään, minkälaisia päätöksiä yhteiskunnassa tehdään, koska se on kuitenkin se meidän työ ja se on se, mikä oikeasti vaikuttaa sitten muiden ihmisten elämään. Mä oon kyllä tottunut siihen niin paljon, että mä edes mieti sitä julkisuutta enää. Sun suhteitakin on kyllä riepoteltu aika tavalla. No joo, mutta en mä mieti enää niitä asioita. Mä elän sitä omaa elämää, mun on pakko elää sitä ja mä teen sen, mitä mä ajattelen, että oikein. Ja sit, jos mä teen jotain väärää, niin sit se tulee lehtiin, niin se on huono tuuri sitten. Hyvä. Hei, nyt puhutaan just nimenomaan niistä asioista, joita te päätätte ja jotka vaikuttaa muiden ihmisten elämään. Puhutaan verotuksesta. Tästä on paljon kiistelty nyt budjettiriihen alla, että mitä pitäisi tehdä ja mitä ei. Aloitetaan tämmöisillä käsiäänestyksillä. Kuka teistä maksaa omasta mielestään liikaa veroja? Ei kukaan. Kuka teistä maksaa omasta mielestään liian vähän veroja? Okei. Miksi? No, ekanakin sen takia, että yhteiskunnassa mun mielestä yhteiskunnan arvo mitataan sen mukaan, mitä se pitää huolta heikoimmistaan. Ja se, että miten hyvin hoidetaan ihmisten palvelut ja miten pidetään huolta heikompiosaisista, niin se tukee niin kuin nimenomaan sitä, että miten yhteiskunta pärjää kokonaisuutena hyvinvoimana. Eli kiristäisitkö progressiota? Kyllä mä kiristin progressiota ja myös veisin niin kuin osinkoverotuksen yläpäähän. Tällä hetkellä nimenomaan tulonmuunto-ongelma johtuu siitä, että moni kääntää niitä ansiotulojaan nimenomaan osinkotuloiksi ja sen kautta välttää myös sen kireämmän verotuksen. Ja tämä tulonmuunto-ongelma pitäisi pystyä ratkaisemaan yhteiskunnassa. Sanna, kiristäisitkö sinäkin progressiota?
Niin kyllä meidän linja on se, että hyvätulosten pitää pystyä maksamaan ja he pystyvät maksamaan enemmän veroja yhteiskunnassa, että voidaan pitää palveluista huolta ja kaikki ihmiset mukana. Mutta jos katsoo ihan tällainen niin henkilökohtaisesti omaa verotusta, niin kyllähän esimerkiksi tämä kansanedustajan veroton kulukorvaus on aika mielenkiintoinen etuus. Mm-hmm. Et siinä mielessä mun mielestä kaikki kansanedustajat maksavat huomattavasti vähemmän veroja kuin keskimääräinen palkansaaja, jolla on tämän kaltainen palkka. Et siihen ehkä voisi miettiä jotakin korjauksia. No just tästä samasta asiasta tavallaan on kysymys siinä solidaarisuusverossa, niin nyt kysyn teiltä siitä. Eli kenen mielestä teistä solidaarisuusveron kiristys pitäisi pitää voimassa, eli siis tämä tiukennus, joka siihen tehtiin? Se on itse asiassa muuten sovittu jo hallitusohjelmassa, että siitä pidetään kiinni. Niin kyllä keskustan linja on se, että siitä myös pidetään kiinni, että aikana, jolloin tehdään myös vaikeita päätöksiä ja kun tiedetään, että hyvä tulos ettei hirvittävästi sosiaalietuuksien kautta tulonsiirtoja saa, niin kyllä silloin solidaarisuusvero on hirvittävän tärkeä yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden kannalta. Eli nyt kerrotaanpa tästä katsojille, kun tässä tuli selvästi siis kolmen linjan, jotka haluisitte, että myös ensi vuonna hyvä tuloset maksaisi. Mutta Jalli, sä et ollut samaa mieltä, että te olette kuitenkin hallituksessa. No mä oon sitä mieltä, että jos solidaarisuusvero poistetaan, niin silloin pitää myös pieniltä ja keskituloisilta keventää veroa. Että se pitää olla oikeudenmukainen, että sitä ei voi poistaa vaan. Silloin pitää myös muilta alentaa veroa. Että se pitää tehdä reilusti ja se pitää tehdä oikeudenmukaisesti kaikille. Pieni hetki. Te saatte väitellä tästä hetken, koska te olette hallituksessa. Te joudutte päättämään tämän asian ihan kohta. Niin Jallis, kerro, ja sä voit aloittaa ja yritä vakuuttaa Katri siitä, että miksi pitäisi pitää kiinni siitä, mitä on sovittu. Ja miksi solidaarisuusveron alaraja pitäisi nousta sinne, missä se oli aikaisemmin. Siis mun mielestä se pitää olla reilu. Se oli sovittu, että se on 2 vuotta ja silloin se pitää poistaa sitten, kun se on sovittu, että se poistetaan. Ja jos se poistetaan, niin silloin pitää muidenkin verotusta keventää. Ei voi olla niin, että joitain rankaistaan vaan ja joitain kevennetään. Kaikilla pitää olla samanlaiset oikeudet ja kaikilla pitää keventää sitä veroa samalla lailla. Niin, vaikka se on sovittu, että se on koko 4 vuodeksi voimassa, niin silloin voisi no, mennä hallitusohjelman tässä kirjauksen mukaan. Solidaarisuusverosta sovittiin, mutta sitä kiristyksestä ei ole. Sovittiin silloin, se on itse asiassa korkeampi, mitä vaikkapa edellisen hallituksen ja sosiaalidemokraattien jäljiltä. Mutta tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa veronkevennyksiin ei kyllä ole varaa. Ja sitä mieltä on monet taloustieteilijät, että meidän talous ylikuumenisi. Ja nyt kun me ollaan saatu Suomi hyvään taloudelliseen parempaan taloudellisen tilanteeseen. Paljon on vielä tehtävää, mutta työllisyys kasvaa, vienti on lähtenyt vetämään investointeja ja enemmän yrityksiä perustetaan, niin tässä vaiheessa se ei olisi hyvä talouspolitiikka. Siihen mitenkään, että veroja voi keventää ihan hyvin ja se tulee lisää. Se lisää vaan tätä talouskasvua ja se tulee, ihmiset tulee käyttää silloin, kun menee hyvin taloudessa, niin ihmiset ottaa ne rahat ja käyttää ne. Että se ei vaikuta ihan mitenkään negatiivisesti. Haluaa vähentää veroja, mutta me ollaan kuitenkin samassa saanko hallituksessa huolissaan velkaantumisesta. Hyvä. No te ette se ei vaikuta nyt siihen, tulee muita veroja. Tästä tulee vaikeita budjettiriihessä, koska teillä on tosi eri näkemys. Mm-hmm. Kyllä me tästä vielä sopuun päästään. Kyllä on aika mielenkiintoista katsoa tätä hallituksen pallottelua, että se on välillä kuin tennisottelua seuraisi julkisuudessa, kun siellä valtiovarainministeriö ja pääministeri on ihan eri linjoilla, että oppositiossa meillä alkaa olla aika helppoa tämä politiikan tekeminen, kun hallituksella on sukset ihan ristissä ja pallo hukassa niin sanotusti. Touko. No musta tässä kysymyksessä oikeastaan hyvä ottaa huomioon 2 asiaa. Ensinnäkin se, että veronkevennyksiin on varaa, jos samaan aikaan leikataan jostain tai kiristetään jotain muuta veroelementtiä. Budjetin sisällä on aina arvovalinta, joka ikinen euro. Esimerkiksi vihreät on ehdottanut sitä, että näiden listaamattomien yhtiöiden osinkoverotusta voidaan kiristää, kuten muun muassa valtiovarainministeriön Terhi Järvikaren työryhmä on esittänyt, virkamiestyöryhmä. Samaan aikaan voidaan muun muassa yrityksille haitallisista, ympäristölle haitallisista tuista voidaan karsia. Ja toinen asia on se, että nyt tässä kiristysvarassa puhutaan 35 miljoonasta eurosta. Kysymys on tärkeästä symbolista verosta, mutta samaan aikaan menee hukkaan se, että tärkeintä olisi miettiä koko Suomen verotuksen uudistamista, pidempää tiekarttaa. Silloin puhutaan miljardeista euroista, nyt puhutaan 35 miljoonasta. Mittasuuden kysymys tässä vähän niin kuin menee ohi. Siis meidän pitää muistaa kuitenkin, että me velkaannutaan 3,8 miljardia. Ja sä oot just keventämässä veroja, alijäämä kasvaa. Joo, mutta sillä ei ole niin kuin mitään merkitystä sillä pienellä 30 miljoonalla. Siellä on paljon semmoisia asioita, mitä meidän pitäisi tehdä. Yksityisyrittäjät ja yksinyrittäjät esimerkiksi, niiden keskipalkka on 2000 euroa vuodessa. Niiden alvirajaa pitäisi nostaa, koska niitä tulee enemmän, työelämä muuttuu ja meidän pitää
Meidän pitää mukautua tähän työelämään. Ei me voida jäädä paikalle seisomaan. Siellä on samaa mieltä, mutta voisin sanoa tuohon noin se, että keskimääräinen se idea on se, mitä kaikki oikeastaan ekonomistit ja aina tuo esiin. Meidän pitäisi päästä kohti laajaa, mutta verrattuna matalia veropohjaa, missä on taas vähemmän näitä verovähennysreikiä. Ja työn ja yrittämisen verotus pitää keventää ja siirtää verotuksen painopiste kulutukseen ja haittoihin ja tietyt osin myös omistamiseen. Totta sen kautta päästäisiin fiksuun, neutraaliin järjestelmään, mikä on yksinkertainen ja oikeudenmukainen. Eipä monopolisoida talouskeskustelua pelkästään miehillä. Mun mielestä tämä kokoomuksen argumentointi koko ajan niin jotenkin hyvin osoittaa puolueen ideologian. Eli se lähtee, kun Orpo vaikka on kommentoinut nyt tätä solidaarisuusveron alarajan nostoa, niin se kommentointi lähtee siitä, että eihän tietenkään vain hyvätuloisten verotusta voida keventää, mutta se on niin kuin ikään kuin ensisijainen. Että tavoitteena on se, että hyvätuloisten verotusta kevennetään ja sitten siinä sivussa myös muiden, koska muuten se olisi kohtuutonta. No se on sun tulkinta. Mutta se on selkeästi mun mielestä tässä kokoomuksen ideologian ytimessä. Sitä, mitä on sovittu. Mutta tällaisessa taloustilanteessa ei ole varaa isoihin veronkevennyksiin. Tietenkin palkansaajille pitää kompensoida se, mitä kiky-sopimuksessa ollaan viety, mutta mihinkään massiivisiin muihin veroalennuksiin tässä taloustilanteessa ei ole varaa. Siinä mielessä on samaa mieltä kuin edustaja kollega Kulmuni vastapäätä. Mutta Sanna, sinulta haluan kysyä tähän liittyen, että Suomessahan on jo todella kireä progressio. Että millä tavoin sä näet, että se on oikeudenmukaista, että edelleen kiristettäisiin nimenomaan hyvätulosten verotusta tai siis ei helpotettaisiin ainakaan Suomessahan on progressiota ansiotuloverotuksessa, mutta meillä on paljon veroja progressio ulkopuolella. Esimerkiksi kunnallisverotuksessa se on progressiivinen vain sieltä alapäästä, kun meillä on nämä kunnalliset vähennykset, jotka tulee sitten pienituloisille. Tai sitten kun mennään pääomatuloveroihin, niin ei siellä ole sellaista progressiota lainkaan, kun se on purettu 90-luvun alussa. Eli kyllä meillä on iso osa veroista edelleen niin tämän progression ulottumattomissa, että kyllä tämä kokonaisuus, tämä verojärjestelmä kaipaisi muutoksia minun mielestäni oikeudenmukaisempaan suuntaan. Sun mielestä voisi edelleen verottaa kireemmin. Kyllä. Niin, ja siksi itse asiassa hallitushan on tekemässäkin sitä, että me saadaan tämmöinen laajempi kartta siitä, että minkälaista tämän verotuksen pitäisi olla, ja keskusta on sitä esittänyt, ja minusta pidetään kiinni siitä, mitä on sovittu hallitusohjelmassa solidaarisuusverosta, ja edelleenkin hyvin harva talousasiantuntija on sitä mieltä, että nyt kannattaisi keventää verotusta, ja keskusta on kyllä samoilla linjauksilla. Mutta tehän olette jälkeen sopinut, että se on vain 2 vuotta, niin onko sun mielestä niin, että tämä sopimus, että sillä ei ole mitään merkitystä? Mutta jos on kirjattu silloin 2 vuotta sitten, niin kyllähän siitä pidetään kiinni, että se on koko vaalikaudeksi. Niin koko vaalikauden solidaarisuusvero, kyllä, mutta ei sitä kiristystä. Joka on siis se, mikä silloin sovittiin, niin se pysyy voimassa. Se on korkeampi mitä edellisen hallituksen ajalta. Jos se pysyy voimassa, mitä sovittiin, niin sehän tarkoittaa sitä, että ensi vuonna se raja nousee takaisin 90 000. Niin kannatatko sitä? Me pidetään kiinni siitä, että solidaarisuusvero on tiukempi kuin mitä se oli edellisen hallituksen jäljiltä. No niin. Mä haluaisin vaan sanoa sen, että sen sijaan, että taas kiistellä, että mitä on kirjoittu hallitusohjelmaan ja mikä on tietty kiristysvara yhdessä väliaikaisesti tämmöisessä tehdyssä veroelementissä. Se on tärkeä, symbolisesti tärkeä veroelementti, mutta puhutaan nyt 35 miljoonasta, kun pitäisi mennä nimenomaan siihen, mitä Katrikin toi tuossa esiin, pidempi verotuksen tiekartta, millä uudistetaan tämä kysymys jopa miljardien eurojen kysymykseksi. Se olisi hirveän tärkeää, että siihen päästään. Ja sen tahon sanoa, että isoin kysymys tässä nyt kaiken kaikkiaan se, että näiden taloustalkojen maksaja on yksi ihmisryhmä. Ne on pienituloiset palkansaajat julkisella sektorilla, jotka valtaosa vielä naisvaltaisia aloja. Tämä ryhmä on maksanut isoimman osan tästä taloustalkoista, ja siinä tilanteessa ei ole oikein, että tämän hyvätulosten verotusta edelleen keventämään. Jos kevennykset tehdään, ne pitää kohdistaa nimenomaan pienet tulosiin. Sehän me tiedetään itsekin tässä, että me puhutaan, jos meidän alijäämä on, otetaan lisää velkaa yli kolme miljardia, niin nämä parit miljoonat tässä, meidän pitää tehdä paljon isompia muutoksia. Budjetin sisällä voidaan tehdä arvovalintoja. Siksi tietenkin on hirveän tärkeää, että meillä on talous lähtenyt nousuun ja työllisyys paranee. Katsotaan vielä niitä isoja päätöksiä. Siis budjettiriihessä tullaan keskustelemaan veroista, mutta myös muista asioista. Te siellä hallituksessa, kertokaa, mikä on Katri sulle kaikkein tärkein asia, mitä sun mielestä budjettiriihessä pitäisi päättää, ja sitten sama sulle. No kyllä tämä äskeinen keskustelu, pidetään siitä solidaarisuusverosta kiinni. Se on meille tärkeää totta kai aikana, kun me ollaan saatu talous nyt nousemaan. Siis niin pidetään siitä solidaarisuusverosta kiinni niin, että se ei ole kireempi. Ei, vaan pidetään kiinni sitä, että se on kireämpi kuin edellisen hallituksen jäljiltä. Ja sitten se tietenkin, että vaikka Suomi on lähtenyt nousuun, niin Suomi silti ei edelleenkään tasapainossa. Yksi, ja itse asiassa varmasti meidän suuri ongelma liittyy eriarvoisuuteen ja sen kehitykseen ja miten me pysäytetään se. Se kaikki, mitä me pystytään tekemään ylivelkaantuneiden tilanteen helpottamiseksi,
mahdollisesti takueläkkeen parantamiseksi, se, että yhä useampi ihminen saisi työtä, se, että me saataisiin perustulolle jatkoa, niin nämä kaikki auttaisi siihen, että meidän voitaisiin melkein siirtää sinut tälle asiaa. Puolelle istumaan. Sinulla on niin samanlaiset Katri, puheet kuin oppositiolla. Odota touko hetki. Odota siis, touko hetki. Jallis, siis mitkä on sinun mielestä tärkeimmät asiat? Mun mielestä nämä koko veropohja pitäisi muuttaa, mutta tämä yksinyrittäjän vero pitäisi, tämä arvonlisävero pitäisi ehdottomasti nousee. Niitä tulee enemmän ja se työllistäisi ihmisiä. Se olisi elintärkeä juttu, mutta sitten myös kyllä mä laskisin, ottaisin sen solidaarisuuden vero pois ja pienentäisin kaikkia tuloluokkia veroa, että antaisin kaikille samat mahdollisuudet. Nyt hallituksen viimeinen hetki on oikeastaan tehdä perhevapaiden uudistus. Ei voi olla niin, että naisten työllistymisaste pidetään tällä tapaa vaikeana ja samaan aikaan tasa-arvo ei toteudu. Enemmän pitäisi saada naiset työelämään ja isät myös kotiin tasa-arvon aikaan nyt, ja se pitäisi näkyä hallituksen perhepolitiikassa. Ja toinen asia on se, että nyt on hyvä suhdannehetki purkaa niitä verotukijärjestelmiä, suoria tehottomia ympäristöhaitallisia tukia, ja kohdentaa noita euroja tutkimukseen, koulutukseen ja osaamiseen. Okei, eli sun tärkeimmät asiat budjettiriihen olisi käytännössä perhevapaat ja yritystuet. Ne, ja Sanna. Oikeudenmukainen. Joo, tästä solidaarisuusverosta vielä. Toki, kun puhutaan verotuksesta, puhutaan miljardeista, mutta en mä väheksyisi myöskään tätä 30 miljoonaa. SDP teetti eduskunnan tietopalvelussa laskelma siitä, että paljon tämä maksaisi, ja se on noin 30 miljoonaa euroa, ja kyllä meillä on paljon momentteja eri ministeriöiden alle, ja se 30 miljoonaa on oikeasti iso raha. Et en missään nimessä väheksyisi, ja missään nimessä sitä alarajaa ei saa tällaisessa taloudellisessa tilanteessa nostaa. Mutta sitten kun mennään tähän budjettiin, tämä oli aika mielenkiintoista, mitä Katri sanoi tässä vastapäätä, että eriarvoisuus kasvaa, siitä olen samaa mieltä, mutta tämän hallituksen päätöksillä sitä kuilua hyväosasten ja huono-osasten välillä on edelleen levennetty. Hallitus on tehnyt koko hallituskauden sellaista politiikkaa, että hyväosaiset ja hyvätuloiset ihmiset ovat hyötyneet ja pienituloiset ihmiset ovat kärsineet. Ja esimerkiksi nyt, mitä budjettiriihessä ollaan tekemässä, niin asumistuen leikkaus. Siirretään entistä isompi osa ihmisiä asumistuen piiristä toimeentulotuen piiriin. Niin onko tämä järkevää politiikkaa? Onko tämä sitä politiikkaa, joka vähentää sitä eriarvoisuutta? Se on sitä, joka lisää sitä. Se, että ihan useampi ihminen pääsee töihin, on varmasti parasta sosiaaliturvaa. No siitä ollaan samaa mieltä. Siitä ollaan varmasti samaa mieltä. Mutta jos teitä ei ole, Katri, saat vastata ihan kohta, mutta sitä ennen mä haluan Sanna vielä sulta kysyä ne sun omat ehdotukset. Mikä on budjettiriihessä sellaista, mitä SDP nyt haluaisi tehdä? Mikä on se tärkein asia? No tietenkin niin tämä talouden iso kuva on se, että meidän pitää saada talous tasapainoon, ja me ollaan koko aika esitetty, että verotuksen pitää olla yhtenä elementtinä mukana talouden tasapainottamisessa, eli kyllä tämä veropolitiikka kokonaisuudessaan on. Ja meillä itse asiassa on tulossa nyt syksyllä oma veropoliittinen ohjelma, eli me tullaan ihan esittelemään meidän oma veropoliittinen linja, millä tavalla mitkä me verotusta kehitettäisiin. Mitkä olisivat siellä ne suurimmat asiat, jotka sä voit ehkä kertoa meille jo nyt? No ehkä ei tule yllätyksenä esimerkiksi se, että me kiristettäisiin pääomien verotusta, finanssimarkkinoiden verotusta ja vastaavasti sitten taas laskettaisiin pieni- ja keskituloisten ihmisten ansiotuloverotusta ja tavallisten ihmisten verotusta. Eli nämä on ehkä ne isot linjat. Siis mutta toinen asia, minkä nostaisin, mitkä olisi minun mielestäni sinne budjettiriihen, niin vähän samalle linjoille kuin Touko tässä vieressä. Eli kyllä tämä vanhempainvapaa-uudistus pitää saada käyntiin. Ja toinen asia on tietenkin tämä päivähoitokokonaisuus, mitä sille tapahtuu. Onneksi monessa kunnassa tämä subjektiivinen päivähoito-oikeudesta on pidetty kiinni. Kyllä siellä on paljon korjattavaa. Keskustan kyllä uudistuspuolueen. Me ollaan ensimmäisenä esitetty perhevapaa-uudistusta ja meille se kyllä käy, mutta minusta on tosi ikävää, että nuoria naisia tässä halutaan syyllistää erityisesti. Otetaan aina jotenkin se kotihoidon tuki keskusteluun matkaan. Se on yksi kokonaisuus siellä ja me halutaan tehdä perhevapaa-uudistus aivan ehdottomasti, mutta se on iso kokonaisuus ja se vaatii sitä, että siellä täytyy olla joustoa ja vanhemmat saa itse ja perheet saa päättää sen. Aika hieno juttu, että 7000 perhettä tulee muuten ilmaisen päivähoidon piiriin. Nuorten naisten me voidaan riidellä tästä verotuksesta kuinka kauan vaan. Mutta se, mitä me kaivataan, meillä on 36 000 ihmistä, joilla olisi työpaikkoja tarjolla, ja ne ei saa työpaikkaa. Meidän pitää tehdä uudistuksia työelämässä. Meidän pitää helpottaa irtisanomista niin, että ihmiset uskaltaa palkata ihmisiä. Meidän pitää saada paljon muutoksia sinne. Hyvä. Ja näihin mennään sitten seuraavassa aiheessa vaikka, että miten muutetaan työmarkkinoita. Tehdään niin. Nyt mulla on ihan lyhyt ajatustehtävä teille kaikille vielä tähän loppuun. Jos te olisitte Suomen kovimpia YouTube-tähtiä, niin mistä aiheesta te tekisitte nyt somevideon? Mikä olisi se aihe? Se on ympäristö ja ilmasto. Ympäristö ja ilmasto. Vihreältä mieheltä ei mikään ihme. Koska mä olen vielä vähän tällainen kesäloma tunnelmissa, kun ollaan vasta elokuussa, niin kyllä mä tekisin nyt siitä, että mihin kannattaisi suuntaisi Tampereelle, niin mitkä kolme kohdetta sinun pitäisi Tampereella nähdä? Wow, tämmöistä hyötyä. Yes.
tubettajat on lahjakkaita nuoria, niin kyllä me haluaisin kannustaa heitä myös yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja aktiivisuuteen, niin siitä koitan tubettaa sen. Okay. Mun mielestä politiikassa on se ongelma, että se ei kiinnosta nuoria, ja koska se ei kiinnosta nuoria siksi, että me ollaan eri kanavissa. Ja mun mielestä poliitikkojen pitäisi olla YouTubessa. Siksi mä oon päättänyt, että mä olen tubettajaksi ja kertoo elämästä, niin mä aloitan syyskuun alussa. Mä tuun joka viikko tekemään monta tubetusta. Mahtavaa, mutta arvaa mitä, sä aloitat nyt. Koska tämän lähetyksen jälkeen he saa tehdä nämä esittämänsä videot. Ja te voitte käydä katsomaan ne meidän Facebookista. Oikein paljon kiitoksia teille kaikille. Kiitos.